Ministeri Henriksson, ministeri Räsänen, te kuulitte Jehovan todistajia juuri äsken heidän tavastaan hoitaa seurakuntansa asioita. Minkälaisen selvityksen saitte? No meillä oli hyvin avoin keskustelu tästä tilanteesta ja mielestäni saimme kyllä vastauksiakin. Tässä on todettu, että on erittäin tärkeää, että huolehditaan siitä, että meillä on uskonnonvapaus, mutta samalla huolehditaan siitä, että kaikkien ihmisten perusoikeuksia kunnioitetaan. Käytiin keskustelua näiden Jehovan todistajien sisällä toimivien oikeuskomiteoiden toiminnasta ja siitä, että minkälaisia asioita siellä käsitellään ja myös sitten sieltä tulevia seuraamuksia. As we mentioned on the phone, we are serving as a judicial committee. Vanhimmille seurakunnan paimenille on suunnattu tällainen opetusvideo, jonka olemassaoloa eivät tavalliset rivijäsenet tiedä. Tämä kuvaa asian ja tilanteen todellisuutta seikkaperäisesti. Jännä yksityiskohta muuten, että tässäkin tilanteessa syytetyksi on laitettu veli eikä sisar, joka istuu oikeuskomiteassa kolmen vanhimman kuulusteltavana. Varsinkin järjestön ulkopuoliset tajuavat sen selvästi, miten pöyristyttävän absurdi tämä tilanne on, kun kolme vanhempaa miestä kuulustelevat esimerkiksi nuorta sisarta hänen yksityisasioistaan, johon yleisimmin liittyy esimerkiksi jonkinlaista seksuaalista kanssakäymistä. Sisaren on kerrottava näille miehille kaikki, mitä he kyselevät. Oliko hän alasti, hyvältiinkö rintoja vai sukupuolielimiä, tapahtuiko yhdyntä, oliko suuseksiä, laukesiko mies, kuinka monta kertaa ja missä kaikki tapahtui ja niin edelleen. Robbie, please locate that. James chapter 5. Ja myös sitten nämä kysymykset siitä, että millä tavalla niitä oikeuskomiteassa tapahtuneita asioita merkitään ylös ja syntyykö niistä kenties rekisteriä. Tämän tyyppisiä kysymyksiä käytiin. No, he kertoivat, että he ovat muuttaneet käytäntöä niin, että tällaista rekisteriä, ikään kuin näitä pöytäkirjoja ei enää synny, vaan ainoastaan merkintä, että joku henkilö on eronnut tai erotettu. Ja tämän merkinnän myös tämä henkilö itse saa kopion siitä tietää. Eli kyllä he on tietosuojavaltuutetun kanssa käyneet asiasta keskustelua. Ja mulla on nyt tässä käsissäni tämmöinen heidän ikään kuin oikeuslakikirjansa, englanninkielinen tosin, niin siellä on yksityiskohtaisesti lueteltu, että jos on raiskauksia, jos on aviorikoksia ja muita tällaisia, miten ne asioissa toimitaan. Niin me saatiin, tai me tulemme saamaan huomenna heidän suomenkielinen kappaleensa tästä ohjekirjasta ja sovittiin myös nyt siitä, että sekä oikeusministeriössä että opetus- ja kulttuuriministeriössä käydään tämä kirja läpi ja katsotaan, miten se suhtautuu meidän oikeusjärjestelmäämme, että sellaisesta on sovittu. Asiaa on erittäin tärkeää tarkastella huolellisesti, koska juuri tämä vanhinten kirja osoittaa, että Jehovan todistajilla on oma sisäinen oikeusjärjestelmänsä, eräänlainen rinnakkaisyhteiskunta, jossa yhteisön jäseniä valvotaan ja heitä rangaistaan. Yksityiskohtaiset muistiinpanot jäsenten synneistä ja heille langetetuista rangaistuksista ovat osa systeemiä, joka on hyvin ongelmallinen. Tämä rinnakkainen oikeusjärjestelmä pyritään kiistämään sanomalla, että se rajoittuisi vain henkilön hengelliseen auttamiseen ja ettei se olisi ristiriidassa maallisen lain kanssa. Jehovan todistajien systeemiin kuuluu, että yhteisön jäsentä voidaan rangaista ankarasti, mikäli hän ei noudata yhteisön yksityiskohtaisia sääntöjä. Osa näistä säännöistä todellakin ovat ristiriidassa yhteiskunnan lakien ja arvojen kanssa. Esimerkiksi Jehovan todistaja ei saa osallistua millään tavalla demokraattisen yhteiskunnan toimintaan äänestämällä, liittymällä puolueeseen tai asettumalla ehdolle vaaleissa. Jehovan todistaja ei saa ottaa verensiirtoa, vaikka seurauksena olisi kuolema tai vakava henkeä uhkaava vaaratilanne. Jehovan todistaja ei saa viedä toista Jehovan todistajaa oikeuteen, eikä tehdä aborttia missään olosuhteissa.
Lisäksi kiellettyä on Jehovan todistajien järjestön tai uskomusten arvosteleminen, sen opeista poikkeavien näkemysten esittäminen sekä yhteyden pitäminen yhteisöstä irtautuneen kanssa. Tässä vain muutamia mainittuna. Yksityiskohtaisten tietojen säilyttäminen yhteisön jäsenistä, vaikka he olisivat itse eronneita tai erotettuja, on osa heidän oikeusjärjestelmäänsä. Tietojen avulla säilytetään tieto siitä, onko jokin yhteisön jäsen rikkonut sääntöjä, kuinka kauan aikaa rikkomuksesta on kulunut, onko häntä rangaistu tai voisiko hän mahdollisesti syyllistyä uudestaan samoihin synteihin. Vaikka henkilö katuisi tekoaan ja palaisi takaisin, tehdyt synnit säilyvät Jehovan todistajien sähköisissä rekistereissä sekä seurakunnan suljetuissa kirjekuorissa. Mikäli henkilö ei tule takaisin, tietoja ei hävitetä pyynnöistäkään huolimatta, vasta kuin viimeistään henkilön kuollessa. Henkilötietolaki on Jehovan todistajien systeemille ongelma, mutta lakia on melko helppo kiertää, eikä siitä jää helposti kiinni. Viranomaisia ja mediaa on myös helppo harhauttaa sekavalla termiviidakolla. Tällä videolla osoitetaan, kuinka tällainen harhaanjohtaminen tapahtuu. Aloitetaan ihan aluksi nyt siitä, kuinka näitä tietoja kerätään. Ensimmäinen kohta, erottaminen. Kun tapahtuu jokin vakava väärinteko, muodostetaan yleensä kolmen vanhimman käsittävä oikeuskomitea, joka kuulustelee syytetyn, tekee asiasta selostuksen, täyttää S-77 lomakkeen ja tallettaa tiedot seurakunnan luottamukselliseen arkistoon eli suljettuun kirjekuoreen. Haaratoimistoon lähetetään pelkästään S-77 lomakkeen tiedot, jotka tallennetaan sähköiseen rekisteriin. Tästä siis jo havaitaan, että samat tiedot jakaantuvat kahteen eri paikkaan, plus että suljetussa kirjekuoressa säilytetään yksityiskohtaisempia tietoja henkilön oikeuskomiteasta, mitä tällä S-77 lomakkeella lähetetään haaratoimistoon. Toiseksi eroaminen. Kun henkilö päättää erota itse Jehovan todistajista, muodostetaan kolmen vanhimman komitea. Huom, ei nimellä oikeuskomitea. He puolesta tutkivat tapausta saadakseen selville syyn eroamiselle. Syytä ei silloin saa selville, mikäli henkilö vain ilmoittaa joko suullisesti tai kirjallisesti aikomuksestaan erota ilman sen kummempia selityksiä. Tällöin tuon komitean vanhimmat täyttävät silti S-77 lomakkeen, jonka he tallettavat seurakunnan luottamukselliseen arkistoon, eli suljettuun kirjekuoreen, sekä lähettävät S-77 lomakkeen tiedot haaratoimistoon sähköiseen rekisteriin. Jos tuon komitean vanhimmat saavat selville, että henkilö on eronnut esimerkiksi liittymällä toiseen uskontoon, ottanut verensiirron tai sovitellut kristillisessä puolueettomuudessa, tästä merkitään tiedot niin ikään S-77 lomakkeeseen, jonka suhteen toimitaan edellä kuvatulla tavalla. Tiedot talletetaan kahteen eri paikkaan. Ne ovat suljetussa kirjekuoressa sekä sähköisessä rekisterissä. Lisäksi vielä, mikäli eronnut henkilö on joskus menneisyydessä ollut oikeuskomitean ojennettavana jonkin väärinteon vuoksi tai hänet on menneisyydessä erotettu, hänestä säilytetään tämän silloisen oikeuskomitean tiedot. Kolmanneksi, vielä jos henkilöä joudutaan ojentamaan oikeuskomitean toimesta, mutta häntä ei eroteta, hänestä täytetään edelleen tämä S-77 lomake. Lomakkeen suhteen toimitaan aivan samalla tavalla kuin edellä. Tiedot ovat siis kahdessa eri paikassa. Neljänneksi, mikäli henkilö päättää tulla takaisin Jehovan todistajaksi, olipa hän sitten erotettu tai itse eronnut, hänestä täytetään tämä sama S-77 lomake, jonka suhteen toimitaan samalla tavalla kuin edellä on esitetty. Tiedot tästä säilytetään kahdessa eri paikassa. Suljetussa kirjekuoressa, seurakunnan luottamuksellisessa arkistossa sekä haaratoimistossa sähköisessä rekisterissä.
Nyt mä näytän sitten todisteen siitä, kuinka paljon tietoja Jehovan todistajat säilyttää omissa rekistereissään sähköisessä muodossa. Tämä on mun erottamisen jälkeen tullut vastaus siihen, kun mä pyysin mun tietoja haaratoimistosta. Kaikki tiedot, mitä heillä on sähköisessä muodossa, mä halusin nähdä, paljonko heillä on niitä. Niin pyysin toukokuun lopussa 2020. Näin paljon tietoja on musta siellä rekistereissä heillä haaratoimistossa. Nimi, sukupuoli, kotiosoite, matkapuhelinnumero, sähköposti, syntymäaika, ikä, kastepäivä, voideltu vai muu lammas, tiedot palveluksesta, avustavana palvelijana tuolloin, siinä on kerrottu vielä lisätietoja, samoin vanhimpana tuolloin, siinä on lisätietoja, esittelykirje, kun muutettiin Honkajoelle, niin Naantalin veljet on kirjoittanut esittelykirje heille, sitten vanhimpana Honkajoella tuolloin, vanhimmistosta poistosta tuolloin, sitten erottamisesta, tunnustiko henkilö väärin teon. Eli nämä on siis nyt tässä oikeuskomitean muistiinpanoista, sanotaanko sellaisia referoituja tietoja, mutta sen lisäksi mitä heillä on sähköisessä muodossa haaratoimistossa, niin heillä on vielä tarkat muistiinpanot siellä Honkajoen seurakunnassa. Heillä on tarkat muistiinpanot siitä oikeuskomiteasta, paljon tarkemmat mitä tässä. Tämäkin kirja jo osoittaa sen, että muistiinpanoja tehdään edelleen. He kertoivat, että he ovat muuttaneet käytäntöä niin, että tällaista rekisteriä, ikään kuin näitä pöytäkirjoja ei enää synny, vaan ainoastaan merkintä, että joku henkilö on eronnut tai erotettu. Millaiset todisteet osoittivat väärinteon tapahtuneen? Henkilö kutsuttiin kuultavaksi, mutta ei saapunut. Henkilö ei valittanut päätöksestä. Hän ilmoitti päättäväisesti, ettei aio tulla, eikä saapunut kuulemiseen, siis oikeuskomiteaan. Päätös ilmoitettiin puhelimitse kaksi veljeä, ja tämä on yleinen tapa, että siellä on kajarin päässä toinen veli, joka kuulee sen puhelun, kahden todistajan sääntö. Sitten tässä on vielä lopussa tämmöinen maininta. Yhdyskunta käsittelee jäseniään ja entisiä jäseniään koskevia henkilötietoja yleisen tietosuoja-asetuksen perusteella. Yhdyskunta säilyttää edellä mainittuja henkilötietojanne ainoastaan jäsenrekisterin ylläpitämiseksi. Eli tässä ihan suoraan myönnetään, että rekisteri on ja rekisteriä ylläpidetään. Ja siihen kuuluu myöskin, niin kuin tässäkin, näissä tiedoissa oli oikeuskomitean merkinnät. Mä näytän vielä sen kirjeen, missä mä pyysin kaikkien mun tietojen poistamista ja kuinka siihen vastattiin. Poistopyyntö on 1.10.2022 lähetetty heille ja he on vastannut sen 26.10. Yleisen tietosuoja-asetuksen 17 artiklan mukaan tiedot on poistettava tiettyjen edellytysten täyttyessä. Olemme tarkistaneet nämä edellytykset ja muun muassa seuraavat henkilötiedot hävitetään. Yhdyskunta säilyttää ainoastaan seuraavat välttämättömät tiedot. Sitten mainitaan, että seurakunta säilyttää erottamista kautta eroamista koskevat tiedot. Siis huom, seurakunta säilyttää. Eli ne tiedot mun oikeuskomiteasta pysyy sellaisenaan muistiinpanoinen päivinen siellä, jollain veljellä, jonkun veljen lukitussa kaapissa kotona. Haaratoimisto säilyttää nimityksiä koskevat tiedot. Tällä he myöntää sen, että poistopyynnöstä huolimatta edelleen komitean muistiinpanot kaikki säilytetään. Vielä kertauksena siis. Jehovan todistajat säilyttävät sekä entisten että nykyisten jäseniensä arkaluontoisia komiteatietoja kahdessa eri paikassa. Seurakunnan luottamuksellisessa arkistossa eli suljetussa kirjekuoressa sekä haaratoimistossa sähköisessä rekisterissä. He ovat sitoutuneet noudattamaan GDPR eli yleistä tietosuoja-asetusta. Tämän asetuksen mukaisesti henkilöllä on lain edellyttämä oikeus tarkastaa hänestä kerätyt tiedot, oikaista niitä, vastustaa niiden käsittelyä sekä pyytää poistamaan ne tai osia tiedoista. Vielä toistaiseksi tuntemattomasta syystä Jehovan todistajat eivät katso seurakunnissa säilytettävien suljettujen kirjekuorien olevan sellaista tietoa, joihin henkilöllä itsellään olisi oikeus päästä käsiksi.
Näin ollen kukaan ei voi tarkastaa suljetussa kirjekuoressa olevia tietojaan, oikaista niitä, vastustaa näiden tietojen käsittelyä tai pyytää poistamaan tietojaan. He eivät siis katso yleisen tietosuoja-asetuksen GDPR:n koskevan suljetussa kirjekuoressa olevia henkilön henkilökohtaisia komiteatietoja. Tämä siitäkin huolimatta, vaikka sekä suljetun kirjekuoren että haaratoimiston sähköisen rekisterin tiedot ovat peräisin samasta tapahtumasta, eli henkilön oikeuskomiteasta, tai nimellä komitea, mikäli kyseessä on seurakunnasta eronnut henkilö. 17. syyskuuta vuonna 2007 käydystä kirjeenvaihdosta tietosuojavaltuutetun toimiston ja Jehovan todistajien haaratoimiston puheenjohtajan Jukka Ropposen välillä käy ilmi, etteivät Jehovan todistajat katso seurakunnan vanhinten hallussa olevan suljetun kirjekuoren sisällön olevan osa minkäänlaista henkilörekisteriä. Ropponen tosin myöntää, että kirjekuori sisältää saman lomakkeen, tuolloin nimellä S79, nykyään se on S77, kuin haaratoimistoon lähetetty. Ja tämän lisäksi suljetussa kirjekuoressa saattoi hänen mukaansa olla myös muistiinpanot Jari-Pekka Peltoniemen oikeuskomitean käsittelystä sekä komitean kirjoittama kirje. Tässä kuvailtu menettely on edelleen linjassa sen kanssa, kuinka oikeuskomiteoissa toimitaan nykyäänkin. Sitä, miksi henkilön pääsy omiin henkilökohtaisiin tietoihinsa voidaan tällä tavalla estää ja miksei tietosuojavaltuutettu tarttunut tähän asiaan hanakammin, jää edelleen epäselväksi. Jari-Pekka Peltoniemen käymän kirjeenvaihdon haaratoimiston ja tietosuojavaltuutetun toimiston välillä voit lukea kokonaisuudessaan videon kuvauskentässä olevasta linkistä. Pysähdytäänpä vielä hetkeksi noiden suljettujen kirjekuorien sisältöön. Ne siis sisältävät täytetyn S77 lomakkeen, josta ilmenee esimerkiksi henkilön nimi, sukupuoli, syntymäaika, kastepäivä, eli päivämäärä, jolloin hän on liittynyt järjestöön, onko henkilö eronnut tai erotettu seurakunnasta, onko oikeuskomitea ojentanut häntä ja milloin, väärinteot, joiden vuoksi henkilö on erotettu, mahdolliset syyt, joiden vuoksi henkilö on eronnut seurakunnasta, seurakunta ja sen nimi ja numero, johon henkilö on kuulunut tai kuuluu, päivämäärä, mikäli henkilö on palannut takaisin erottamisen tai eroamisen jälkeen, sekä komitean jäsenten nimet ja komitean puheenjohtajana toimineen vanhimman nimi. Suljetun kirjekuoren päälle kirjoitetaan henkilön nimi, jota asia koskee, komiteassa palvelleiden vanhinten nimet, mahdollinen komitean ratkaisu, jos soveltuu, sekä teksti "Älä hävitä, jos tapaukseen liittyy lapsen seksuaalista hyväksikäyttöä koskeva syyte, olipa syytös näytetty toteen tai ei". Suljettu kirjekuori täyttää siis henkilötiedon määritelmän, jonka mukaan henkilötietoja ovat kaikki tiedot, jotka liittyvät tunnistettuun tai tunnistettavissa olevaan henkilöön. Täyttääkö suljettu kirjekuori henkilörekisterin määritelmän? Henkilötietorekisterillä tarkoitetaan tietosuoja-asetuksessa mitä tahansa jäsenneltyä henkilötietoja sisältävää tietojoukkoa, josta tiedot ovat saatavissa tietyin perustein. Oli tietojoukko sitten keskitetty, hajautettu tai toiminnallisin tai maantieteellisin perustein jaettu. Kun oikeuskomitean toiminnan seurauksena muodostuu henkilötietoja sisältävä tietojoukko, se lähetetään haaratoimistoon S77 lomakkeen muodossa. Näin haaratoimistossa oleva S77 lomake ja sen sisältämät tiedot luetaan henkilötietorekisteriksi, mutta samat tiedot ovat myös suljetussa kirjekuoressa. Lisäksi suljettu kirjekuori sisältää yksityiskohtaisemman selostuksen oikeuskomitean tutkimuksista, todisteista ja lopputuloksista.
Eikö suljettu kirjekuori näin ollen muodosta yhtä lailla henkilötietorekisterin, vaikka ne eivät olekaan sähköisessä muodossa? Henkilötietorekisterin määritelmään ei sisälly vaatimusta, jonka mukaan henkilötietorekisteriksi luettaisiin vain sellaiset tiedot, jotka ovat sähköisessä muodossa. Entä ovatko nämä suljetut kirjekuoret Jehovan todistajien uskonnollisen yhdyskunnan henkilöstä keräämiä tietoja? Kyllä ovat. Vanhimmille on annettu järjestön taholta kirjalliset ohjeet, kuinka heidän tulee toimia eri komiteoissa ja kuinka heidän tulee toimia näin muodostuneiden tietojen suhteen, kuinka tiedot tulee tallettaa suljettuun kirjekuoreen sekä missä ja kuinka kauan näitä tietoja säilytetään. Vanhimmat noudattavat Jehovan todistajat uskonnollisen yhdyskunnan heille antamia ohjeita. Vielä joitain seikkoja suljettuihin kirjekuoriin liittyvistä tietoturvariskeistä. Koska suljetut kirjekuoret eivät ole sähköisessä muodossa, niihin eivät päde samat luottamuksellisuusperiaatteet kuin sähköiseen tietoon, joka voidaan suojata tietoturvateknisesti. Suljetut kirjekuoret säilytetään jonkun vanhimman, joko komiteassa palvelleen vanhimman tai seurakunnan sihteerin kotona, lukitussa laatikossa tai kaapissa. Tällöin on kuitenkin olemassa riski, että lukittuun laatikkoon tai kaappiin pääsevät jotkut muut samassa taloudessa olevat, esimerkiksi vanhimman puoliso tai lapset. Riski on luonnollisesti olemassa myös silloin, mikäli asuntoon murtaudutaan ja arkaluontoiset tiedot päätyvät täysin ulkopuolisten käsiin. Edelleen on myös mahdollista, että suljetut kirjekuoret voivat hukkua tai päätyä asian kuulumattomien käsiin perheen muuton yhteydessä tai silloin, kun kirjekuoria säilyttänyt vanhin kuolee. Mikäli taas suljettuja kirjekuoria säilytetään valtakunnan salilla, siihen pätee edelleen riski murtovarkaudesta. Ja juuri murtojen vuoksi vanhimpia on ohjeistettu säilyttämään suljetut kirjekuoret kotona, koska silloin riski tietojen katoamiselle murron yhteydessä on pienempi. Yleisen tietosuoja-asetuksen mukaan silloin ja varsinkin silloin, kun säilytetään arkaluontoisia tietoja henkilöistä, mitä nämä komiteoiden yksityiskohtaiset tiedot ovat, tulee lain mukaan organisaatiolle määrätä tietosuoja vastaava, joka vastaa arkaluontoisen tietojen luottamuksellisuudesta. Näin ei ole suljettujen kirjekuorien kohdalla. Niiden säilytys on annettu aivan tavallisten ihmisten käsiin, jotka eivät joudu millään tavoin vastaamaan siitä, mikäli näitä arkaluontoisia tietoja päätyy väärin käsiin tai katoaa. Vielä tämän lisäksi joku seurakunnassa palveleva vanhin, jonka hallussa on näitä suljettuja kirjekuoria, saattaa hylätä kristilliset periaatteet ja muuttua petolliseksi. Mikään ei tällöin estä häntä käyttämästä arkaluontoista tietoa väärin tarkoituksiin. On siis olemassa lukematon määrä erilaisia tilanteita, jolloin ehdottoman luottamuksellisiksi tarkoitetut tiedot voivat väärin käsiin päätyessään vahingoittaa asianosaisen mainetta ja tuottaa merkittävää haittaa. Tähän loppuun voitaisiin päättää tämä video seuraaviin hyvin valittuihin kysymyksiin. Miksi Jehovan todistajien järjestö ei sovella GDPR eli yleistä tietoturva-asetusta näihin suljettuihin kirjekuoriin? Miksi järjestö katsoo, ettei henkilöllä ole oikeutta päästä omiin tietoihinsa, jotka ovat näissä suljetuissa kirjekuorissa? Miksi henkilöillä ei ole heidän mielestään oikeutta edes tarkastaa suljettujen kirjekuorien sisältöä, vastustaa tällä tavoin kerättyjen henkilötietojen käsittelyä tai tarvittaessa pyytää heitä poistamaan omat tietonsa niistä? Jäädään odottelemaan. Siihen saakka säilyttäkää mielen rauhanne.